Prisma Myllyn oluthyllystä löydät noin 400 erilaista oluttuotetta. Se pitää sisällään paitsi tutut kotimaiset lagertuotteet, myöskin kattavan valikoiman kotimaisia ja ulkolaisia erikoisoluita. Lukuisista hyvistä vaihtoehdoista voisi nostaa esiin vaikkapa Stallhagenin Delicatin, joka on tummahko lagerolut, joka sopii erinomaisesti erilaisten liharuokien kanssa nautittavaksi. Pienpanimoista nousee ehdottomasti esiin tästä lähialueelta Vakka-Suomen Panimo Uudesta Kaupungista, jonka Brückmestar-sarjassa on upea, raikas, hedelmäinen, suodattamaton vehnäolut, sopii erityisesti kana- ja kalaruokien kanssa. Erikoisoluista esimerkiksi Nokian Panimon erinomainen keisarisarja löytyy myös kaikkein pienimpienkin Turun osuuskaupan salemyymälöiden valikoimista.